Дядь, можно мне? Мне ничего не надо. А, окей, все. Ай, можно? Leroy. Et rauhallista täällä. No aika. On. Ensimmäisenä sattui saha ja se saha paloi. Se saha oli palamassa. Toinen meni siihen välille ja kolmas sattui keskelle siltaa, että kyllä silta meni palasi.
Vähän väksi vaatetta. Siinäkin oli kato lapsia, minä en muista kuinka monta niitä oli. Niistä vanhempia, vuorinkausia. Niin, se on selvä, kun oli paljon säkiä, niin tuota, nehän hätäilivät, kato. Nääkä on. Tuo on se emäntä ruukas sanoi, että kyllä vain kypsen paskat, vaikka saan syövät. Joo, se oli se emännän sanonta. Kyllä vain
kypsä paskan kahdessa saa syödä. Millä kohtaa, kun se oli se pesäpalokenttä? Tästäkö mennään niin tuolla muualla? Luusuaan päin. Niistä Luusuaan tietä justiin. Joo, joku Beckmannin aikamellisoutta. Joo, suurin piirtein sitä tietä. Tosiaan sieltä lähdettiin sieltä tiekuusta juoksemaan ja suurin piirtein tuohon Aapulan rantaan. Se oli 800 metriä, kun oli melkein suoraan. Niin. Joo. Niin se oli. Jaha. Sen on oikein kaupunkilaisten emää. No kerro. Kerro menee nauhalle. Joo, ei mulla ole nyt kato sanomista. Joo. Vaan minä äsken sanon, tuliko se se, että ei näytä sanoa. Kun ne kuulee äijät, niin kuin minäkin, että joku mantto tällä kyllä nyt panee suun äkkiä kiinni. Niin on paljon sitten puhumista. Se lähtee niin äkkiä mieleen, niin mantto kasvaa. Sinne päälle aistaa. Oli vielä niin eläviäkin joskus, että ne rimpasivat sieltä alas, niin juotipa vaan ja panimme uudestaan. Tänä päivänä tekisi niin, että hän joutuisi linnaan. No, joo. Jos se nauhalle vielä niin sitten. Joo, niin se oli. Oli hyviä ahvenia, isoja kannikkarissa on aina ennen hyvä iso. Joo, se oli iso paljon. Joo. Sitten sinne mitään vettä.
puuta. Voi voi tuo makkara on jollakin vähän huonosti. Kaikki kalastajat on tuolla vaan, mutta eikä ne keskity tähän olennaiseen. Kun mä otin Siinä ja siinä se oli. Tuota montako meitä nyt on? Taattaa olla laseja. Oletko tuon Lassilan Aarren sukulaisia? Oi. Aarre vai Aarnen? Aarre. Aarne. Aarre. Aarre, joo. Me hommani niin kyllä. Tuota niin. Perti. Eilen oltiin Aarre ja Rauhan. Käytiin pikkikonkien. Minä sen aamuna kun ajoin, minä katson, että vielä kun Aarrella on auto ulkona, siinä oli paljon. Oli ja ajokartti oli uusi, kun viireksi vähän kerrottua. Sanoit, että sillä on uusi elämä alkanut, että hän kävi siinä kuolemanportilla. Joo, niinhän se oli. Kyllä minä kuulin, minähän Kuusamossa asun, niin kuulin tosiaan. Joo. Joo, ja Lassikin, joka on aina täällä ollut tuo. Lassilla on se Lassi. Kyllä mä haistoo heti. No joo, mä arvasin se, että kyllä he tulee sieltä. Heti tarttuu pohja. Pohjaan tarttuu. Maistatko sä kalaa? Tuollaista se on. Tämä kaikki. Tämä kaikki. Joo, ihan kaikki, joo. Joo, ja sitten tuota. Oliko tuolla yksi vielä tuolla? Kiitos. Kuvat onnistuu paremmin. Niin. Kiehuu sun. Mä lukkelkään, että on muu sieltä. Ehkä saattaa vähän suola. Sille ei ollut enää ainetta, niin se oli niinku, sillä meni huomattu. Se meni varmaan. Se ei ole vähän mitä? Mitä ne meidän yläkävelijä tullut? Niin. Tää että pitää ottaa makeita, että kelepaa kaikille. Niin. Jäljestä vielä, kun hyvä tulee pois. Mäkin jättää tänne. Joo, pikkusen on. Mikä pyhäjä? Sinne Karjanille? Ei, kun tuota meitä on tarvittavaa. Se on
aikaa. Ja uikin. Ja on jokainen.